Ootko miettinyt, miten omenapuut tehdään? Tässä tulee nyt pieni pikakelaus siihen. Me ihan tavikset harrastelijatkin voidaan ostaa muutamalta toimistolta vähän tarvikkeita siihen liittyen. Nämä on niitä perusrunkoja. Ne tulee yleensä paljasjuurisena, eli avojuurisena taimina. Niitä säilytetään siis kellarissa tai viileässä varastossa talven yli lepotilasena ja ilman multaa, ilman mitään ihmeellistä. Et nyt kun rupeaa tulee kevät ja rupeaa tulee paloa, niin ne pitää saada hyvinkin nopeasti multaan ja kosteuteen. Ja muutenkin sitten, kun se paketti on kotiin lähetetty, niin ei niitä enää sen jälkeen voi pitää paketissa tai avojuurisena kauaa, että ne pitää laittaa heti työn alle. Tässä on nyt näitä jalooksia, mitä sitten vartetaan tuohon perusrunkoon. Nuo perusrungothan on siis semmoisia, mitkä kestää talvea hyvin, kestää ja kasvaa nopeasti, että niistä tulee se kasvuvoima ja energia. Nämä on sitten niitä vähän arempia nämä jalooksat yleensä. Mutta näitä voi myöskin laittaa yhteen puuhun useamman. Nyt kun meillä on tuommoinen yksi paljasjuurinen tikku, niin siihen laittaa vain yksi tässä vaiheessa. Mutta jos olisi kotona joku vanha omenapuu, niin siihen voisi laittaa vaikka useamman tikun ja tehdä sitten semmoisen perheomenapuun eri lajeista. Ja sitten noita kun rupeaa katselemaan, näitähän on siis vaikka kuinka paljon vaihtoehtoja totta kai. Et melkein mitä vaan voidaan yhdistää. Terävä veitsi on hyvä juttu tässä hommassa. Niin kuin näkyy, niin tämä veitsi ei ole kauhean siisti. Se pitäisi olla oikeasti desinfioitu, ettei tule tauteja siirrettyä puusta toiseen, kun joskus puillakin on esimerkiksi lehtipuun syöpäkoro on semmoinen, mikä saattaa tarttua veitsen välityksellä. Ja sitten kun lähdetään sitä pistokasta leikkaamaan, niin tuommoisesta tikusta saa hyvinkin 3 palasta tehtyä. Eli varttamisoksaa, siis pistokas nyt on vähän väärä termi tässä mielessä, koska tätä ei laiteta suoraan multaan, vaan tämä vartetaan. Eli varteoksa tai jalonnusoksa. Mä otan tuosta 3 simun yläpuolelta poikki sen oksan, niin sitten mä saan siitä 3 tikkua tuosta yhdestä oksasta. Ja nyt kun mulla on tuommoinen viistopinta, niin mä yritän yhdistää sen sitten tuohon perusrunkoon. Eli me siitä perusrungosta kohta otetaan kanssa palanen pois ja sitten saadaan se, tuosta tuli nyt vastaavan tyyppinen palanen pois tuosta perusrungosta ja sitten siihen tungetaan toi tikku, mikä äsken leikattiin poikki. Toi toinen päähän jää auki kanssa siitä tikusta, kun se on leikattu irti. Ne kyllä toipuu tosi hyvin, mutta jos on jotain vahaa, mitä haluaa laittaa siihen, niin saa näistä sitä haihduttamista. Mä teen tuohon toiseen päähän tikkua väkäsen, niin mä saan ne pysymään hyvin yhdessä. Kaikenlaisia vaihtoehtoja löytyy netistä, että miten niitä voidaan eri tavalla yhdistellä. Mutta tärkeintä on se, että se pysyy myös ilman sitä teippiä jollain tavalla yhdessä, koska jos se on pelkän teipin varassa, niin kyllä se siitä herkästi katkeaa, jos joku pulu päättää siihen istahtaa. Et nyt sitten vaan vuolaa niin kauan, että tulee hyvän mallinen. Jos on tosi kokenut tässä hommassa, niin saa totta kai ensimmäisellä iskulla sen heti osumaan oikeeseen. Mutta koska mä en ole tehnyt tätä oikeastaan kuin viimeksi koulussa, silloin joskus 15 vuotta sitten, niin en oikein ole ihan vielä pro tässä hommassa. Mutta onneksi näitä saa harrastelijatkin, niin voi harjoitella. Tuosta tulee yllättävän siisti liitos, sitä ei uskoisi, mutta muutaman vuoden jälkeen sitä ei oikeastaan enää erotakaan. On olemassa kaiken maailman versioita, miten niitä voi tehdä. Voi tehdä vaikka yhdestä silmustakin, että ottaa tuosta pienen ristiviilon tuohon kuoreen ja laittaa sinne yhden silmun alle ja se lähtee siitäkin kasvamaan. Ja sitten niin kuin mullakin on tuommoinen vanha puutarhakirja, missä on yleensä aika monen asian hyviä käytännön vinkkejä, niin aika rujoja versioita on tehty ompupuista aikaisemmin ja varmaan vieläkin tehdään tällä tekniikalla, että siihen laittaa sitten oikeasti katkaistaan koko puu ja on laitettu siihen sitten uudet oksat kylkeen. Ja sitten kun teippiä laittaa, millä nuo palikat pidetään yhdessä, niin ei tarvitse tosiaankaan näin isoa määrää, mitä mä nyt laitan. Mä laitoin vähän varmuuden vuoksi, kun en ole ennen tehnyt. Mutta tämä on aika hengittävää ja joustavaa, että sen pitäisi oikeastaan itsestään kiinnittyä yhteen ja se kuluu siitä jonkin verran pois. Sitä ei tarvitse siis ruveta raottelemaan ennen kuin loppusyksystä. Et sanotaan, että siinä menee varmasti 2-3 kuukautta ennen kuin tuo varteoksa on tuossa yhdistynyt tuohon perusrunkoon kunnolla. Ja mä tein nyt tuohon solmun, koska en mä osannut sitä laittaa niin, että se olisi pysynyt yhdessä muuten, mutta sillähän nyt ei ole sinänsä merkitystä, miten se on kiinnitetty, kunhan se pysyy yhdessä. Jotkut laittaa jotain tavismaalarin teippiä tai mitä nyt kotoa sattuu löytyy kuminauhoja ja
mitä ihmevirityksiä onkaan sitten, mutta tietty joku kuminauha, niin se jää helposti sinne kuoren sisään. Että semmoinen joustava ja kohtuu leveä on parempi tuossa hommassa. Ja tässä sitten laitetaan tämmöinen perheomenapuu, eli on vanhempi omenapuu. Sieltä vähän kattelin, että mihin oksaan mä haluaisin sen laittaa. Toi oli aika ohkoinen, toi olisi ehkä vähän paksumpi, aika saman paksuinen kuin toi mun jalo-oksani. Tässä olisi myös aika hyvä yhdistelmä. Mä tuosta jo näppäsinkin pois ton toisen pää ja nyt mä teen sitten taas tuohon väkäsen jompaan kumpaan osaan, että mä saan ne kunnolla istumaan yhteen ja siinä on tää mun väkästekniikkani, että pikkasen siitä alas ja siihen tulee tommonen ura, mikä laitetaan sitten yhteen, että toi toinen pää on nyt veistetty molemmilta puolilta, niin se menee sinne kuin pyykkipoika. Ja sitten taas sitä teippiä pyörittelemään siihen ympärille. Ja tuollain kun tekee ympäri puun, niin sitä saa vaikka kuinka paljon lajikkeita sinne lisättyä. Että sitähän ei ole niinku, sen puun hyvinvoinnin kannalta ei ole merkitystä, että kuinka monta sorttia siellä on joukossa, kunhan sitä muuten huolehtii, että ei ole niinku semmoisissa oksissa, jotka sitten tulee heti katkeamaan tai joutuu katkaisemaan ensi vuonna, jos ne kasvaa sisäänpäin tai on liian roikkuvia. Et sitä kannattaa tietty miettiä, että mihin kohti sitä puuta haluaa sen uuden oksan tulevan, että sen muistaa vaalia ja se mahtuu kasvamaan oikeasti. Ja tässä päästään hauskaan kokeiluun. Tämä on siis pihlaajan oksa. Sitä ei nyt tässä kauhean hyvin näe, mutta pihlaaja on siis kyseessä ja pihlaajan voidaan ihan yhtä hyvin varttaa omenapuita kuin mihin tahansa muuhunkin perusrunkoon. Eli pihlaaja voi olla se perusrunko omenapuulle. En ole kokeillut tätä myöskään ennen. Tiedän, että näin on tehty. En tiedä, onko tämä joku pulaajan juttu vai ei. Itselläni vähän suunnitelmia käydä tuonne metsään heittelemässä Antonovkeja, eli sitä kestävää omenapuuta jalo-oksina noihin pihlajiin, niin että mulla on semmoinen hätävara ruokaa sitten joskus metsässä, että jossain vaiheessa, jos joku kävelee meikäläisten tontilla ja ihmettelee, että miksi metsässä kukkii pihlajat omenapuun kukilla, niin se johtuu siitä, että siellä on pikkuinen hätävara omavaraistalous tulossa. Tämä on nyt tämmöinen pihapuu, mistä tulee ehkä kuulin näköinen tai sitten ei. Mä laitan tuohon pihlajaa omenapuun varteen ja katsotaan kuin siinä käy. Samalla tavalla teen väkäsen kuin aikaisemminkin, että nyt sopii hyvin yhteen nuo oksan palikat ja pistän ne kiinni sillä teipillä. Luulen, että tämä ei ole kovinkaan suksee, että joko omenat on jotenkin pieniä tai en tiedä vaikuttaako se sen makuun toi perusrunko mitenkään. Että kuinka paljon sillä on vaikutusta, en tiedä sitä. Kauheasti ei löydy tietoa netistä tästä muuta kuin, että se onnistuu. Mutta joku syyhän siinä on, miksi ammattiviljelyssä näin ei tehdä, että ei niitä omenapuita, mitä kaupasta ostaa, niin ei niissä kyllä ole perusrunkona pihlajaa käytetty. Mutta kaikkia kannattaa kokeilla.